olen Tuula Hannula ja kuulun 4H-yhdistykseen. Ja nyt me ollaan täällä Katarinalaakson alueella, peltoalueella, mikä on tätä Turun kaupungin yksi viljelypalsta-alue. Eli kaupunki vuokraa kaupunkilaisille peltoa, semmoisia aarinkokkoisia palasia. Ja sitten siellä voi olla niinku yksivuotista peltoa ja monivuotista. Eli tämä eka pelto, mikä tässä nyt on, niin tämä on sitä yksivuotista. Siinä on suurin piirtein 100 palstaa. Ja sitten tuosta eteenpäin, niin siellä on niitä monivuotisia ja suurin piirtein 100 palstaa. No mä olen viljellyt itse tää 10 vuotta. Ja siis mun mielestä ainakin sinä aikana, mutta mä en tiedä, että onko se ilmastonmuutos vai onko se vaan, että hulevesi, se valuma-alue on suurentunut, niin tätä hulevettä tulee tänne tosi paljon. Eli silloin kun on rankka sade, niin tämähän on ihan niin kuin toi hulevesi, tästä tulee kaikkein eniten tätä ojaa pitkin, niin se hulevesihän eihän se edes vedä, se menee toi tien yli, pellot jää sinne tuon noin veden alle. Ja sitten se, että tuntuu, että semmosia niin kuin pitkiä hellejaksoja, ettei sada ollenkaan, niin onneksi meillä on kasteluvettä täällä, niin se, me saadaan vettä sieltä. Mutta noin. Ja sitten semmoisia, mitä me ollaan huomattu, esimerkiksi voi tulla joku perhoslaji semmoinen, että oletteko te ennen nähnyt tämmöisiä? Että hei, mitä tämä pörrää tämmöisiä perhosia ihan kauheasti? Niin semmoisia on ainakin niinku huomattu, että varmaan ne lämpimät ilmat on, ne ei varmaan niinku sit kuitenkaan talvehdi eikä menesty täällä. Ne viljelylajit, mitä me viljellään, niin jos mä ajattelen omaa lapsuuttani, se, että olisi avomaa pystynyt kasvattamaan tomaattia, niin eihän kenellekään tullut edes mielenkään. Mutta toki lajikkeet muuttuu. Mutta ihan niinku semmoista kasvihuonetomaattiakin pystyy. Että voi kesä olla niin lämmin ja aurinkoinen, että pystyy kasvattamaan täällä. Mä toivon, että kaupunkiympäristö näyttäisi enemmän niinku se, missä on vihreät, että se olisi enemmän luonnonmukaisen näköistä.